Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Should I go international? Okei, ei ehkä ihan vielä. Pysytään tässä suomen kielellä. Hello ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää on nyt oikeastaan ensimmäinen video täällä mun omalla kanavalla ja mä ajattelin kuvata teille tämmösen ihan perus My Dayn. Nyt on torstai ja kello on tässä oikeastaan jo 4:30. Mä tänään aamulla nukuin aika pitkään, johonkin 10:00 ja söin sitten siinä aamupalaa. Meikkasin ja sit mä lähdin keskustaan päin, menin parin kaverin kanssa lounaalle. Oli tosi kiva nähdä niitä. Sit mä sen jälkeen... Hyvä, kun pitää oikein miettiä. Sen jälkeen mä kävin nopeasti Zarassa ja ostin tämmösen uuden paidan. Ei saa mennä testaamaan mitään, kun sit mä ostan. Mut siis tää toppi oli aivan ihana. Yli 9 €, kun tää oli tosi mukava. Tämmöstä niinku... joustavaa ja mukavaa hengittävää matskua, niin tän ostin. Ja sit menin Cafe Arttiin, kun sen nimi on. Niin kahville vielä ja tein vähän konehommia siinä. Ja nyt mä tulin kotiin. Ajattelin syödä jäätelön. Siis musta tuntuu, että tää lämpö jotenkin niin ei tee mieli kunnon ruokaa aina. Niin nyt tekee mieli jäätelön, niin mä syön sen. Ja juon myös aamun BCA-juoman, mikä oli jäänyt. Tää on ihan lämmin. Mut toimii silti. Nyt on siis palannut tänne kotiin. Välipalaa ja tämän päivän suunnitelmista sen verran, että ajattelin mennä jossain vaiheessa treenaamaan. Todennäköisesti tekeen ton jalkatreenin. Olen tällä viikolla tehnyt vasta yhden treenin. Että jalkatreeni voisi olla vuorossa seuraavaksi. Mä oon nykyisin muuten... jos puhutaan nyt ihan suoraan treenaamisesta, niin mulla on ollut tosi paljon töitä viime aikoina. Sitten mulla oli vähän aikaa sitten semmonen... ehkä 3 viikon semmonen sairastelukierre. Ja tuntui, että ei ollut missään vaiheessa oikeastaan niin kuin siis sillain... tuntuu, ettei meidän olla missään vaiheessa oikeasti kokonaan terve, niin treenaaminen niin se on ollut tosi, tai ei nyt tosi vähäistä, mutta vähäisempää kuin aikaisemmin. Olen tehnyt semmoisen ehkä vaan 3 treeniä viikkoa tällä hetkellä. Tavoitteena olisi tehdä se 4, mutta se on ihan hyvä välillä ottaa vähän rennomminkin niidenkin suhteen. Ja olen tehnyt paljon niin kuin muutakin liikkunut, että on ollut ehkä monipuolisempaa tällä hetkellä tämä urheilu. Et oon tosi paljon nyt käynyt siis pyöräilemässä ja ihan vaan kävelylenkeillä. Ja siis mä rakastan pyöräilemistä, mä oon ihan siis hurahtanut siihen. Tällä hetkellä on siis aina tykännyt, mutta nyt oon tosi paljon käynyt pyöräilemässä. Niin se on ollut tosi kivaa. Ja joo, mä mietin pitäisikö mun tehdä tässä joku päivä joku video, missä mä pitkästä aikaa voisin vielä enemmän vastailla vaikka teidän kysymyksiin, fitnessaiheisiin juttuihin ja mitä teille nyt ikinä tulee mielenkään, kun on semmonen höpöttelyvideo. Semmoisen voisi kuvata pitkästä aikaa. Mutta voisin vielä kertoa sen verran, että mitä mulle kuuluu. Niin siis kuuluu tosi hyvää. Välillä on ollut tosi paljon töitä, niin sitten on tuntunut, että on ollut ihan niinku tosi ylikuormittunut. Tai sen huomaa paremmin vasta tällä jälkeenpäin. Että nyt tuntuu paljon levollisemmalta nyt ja palautuneemmalta. Että on käynyt niinku... tai on ollut tosi stressaantunut ja ollut tosi niinku paljon kuormitusta. Että nyt alkaa pikkuhiljaa tämä arki tasaantumaan. Jos ette vielä tiedä, niin muutin siis tänne Raisioon ja Nina luo tässä kohta 3 kuukautta sitten ja perustin oman yrityksen. Niin tuli tosi paljon niinku uusia muutoksia heti kerralla. Olen siis tykännyt, mutta on tää niinku ollut myös tosi raskasta välillä. Ja näin. Mutta kyllä tämä kaikki on ollut sen arvosta ja mä uskon siihen, että kova työ palkitaan. Niin. Ei tässä muu auta kuin jatkaa töiden tekemistä. Joo, mulle kuuluu oikein hyvää tällä hetkellä. Mutta semmoista vähän pääsi, tai vähän höpinöitä tähän alkuun. Nyt mä syön tämän jäätelön ennen kuin tää sulaa ja katsotaan, mitä mä vielä tähän päivään keksin. Ja siis, pakko muuta vielä sanoa. Tää Lidlin proteiinijäätelö. Ja tää on valkosuklaa näistä. Siis oikeesti 7/5. Ei maistu yhtään semmoisilta protskulta. Siis maistuu vanilja ja valkosuklaata. Ihan sairaan hyvä. Tähän muistuttaa vähän niiltä... tuleepa nyt hirveästi asiaa, mutta siis tää muistuttaa vähän niiltä... onks ne smurfi? Semmosia tikkuja, mitä joskus pienenä oli. Semmosia... mä voin laittaa kuva, jos mä löydän tähän. Mä
sitä osaa selittää minkälaisena, mutta tämä maistuu vähän niiltä. No. Äsken salilta ja tein siis jalkatreenin ja treeni kulki aika hyvin. Ihana, tää aurinko tulee tähän. Ja joo, TV huutaa tuolla ihan taustalla, kun mulla on Suomi-Kanada peli tuolla pyörimässä, mutta kello on siis, ei mulla kello tässä. Kello on jo 9:30 ja oli hyvä jalkatreeni. Tein kanssa tosi pitkästä aikaa, treenin loppuu ihan vähän poseja. Voin laittaa jonkun pikkupätkän tähän. Tuntuu tosi oudolta, mutta siis samaan aikaan tosi kivalta. Aina kun laittaa korot jalkaan, niin tulee vaan semmonen kisafiilis. Mutta tein niitä tosi pitkästä aikaa ja se oli tosi kiva. Mutta nytten tämä mun syöminen on ollut tänään tosi huono. Älkää ottako mallia, syö sen louna ja no okei, aamupala ja sitten jäätelö. Ja kello on nyt jo 9:30, nyt mä ajattelin tähän, mulla pitäisi olla tortilla. Joo. Mä sitten tehdä tortilla ja muutama kanaa valmiina, niin syö pari tortillaa ja katsoa tota jääkiekkopeliä. Sitten pitää mennä suihkuun ja unten maille. Mutta kisat jatkuvat toki. Välinäyttelulla, bronssiottelulla ja loppuottelulla, niin sä tällä kertaa valittavasti Leena. Nyt on kyllä niin keltainen vessan valo, mutta ei voi mitään. Katoin tuossa ton Suomen pelin ja Kanada voitti, joten ei tule ainakaan maailmanmestaruutta Suomelle tänä vuonna. Ärsyttää kyllä, mutta ei voi mitään. Mutta sain iltapalan syötyä. Ja nyt mä menen tästä pikkuhiljaa suihkuun. Suihkuun ja sitten menen nukkumaan. Kello onkin jo aika paljon. Mutta ajattelin lopetella tämän videon tähän. Kiitos ihan sikana, jos katsoit tämän loppuun asti. Ja kertokaa, jos haluaisitte, että teen sen Q&A-videon seuraavaksi. Niin voisin vastailla vähän kysymyksiin. Tai jos jotain muuta videoa, mitä haluaisitte, niin let me know. Mutta kiitos, jos katsoit tämän ja toivottavasti nähdään myös ensi videon parissa. Moikka!